Moikka, mä oon Anne-Mari. Lähdetään tekemään vuorosierainhengitys. Puhutaan myös Nadi Shodhana hengityksestä. Tasapainotetaan meidän vasenta ja oikeata puolta, kuun ja auringon puolta, idän ja pingalaa, kuuma, kylmä ja niin edelleen. Puhdistetaan meidän energiakanavia ja tämä auttaa sinua myös keskittyä. Tämä kun opettelee, me tehdään vain 5 kierrosta. Niin voi olla, että tarvit pidempään, mutta tämän kun opettelee, niin sä pystyt jo aika lyhyellä, esimerkiksi 3, 4, 5 kierroksella opettaa itsesi palautumaan keskilinjaa ja semmoiseen tyyneyden tilaan. Ja tosiaan voi ihan tuntua fyysisesti ja hyvin monella tasolla se tasapainotus. Lähdetään keskittyä. Eli tärkeää, että sulla on hyvä istuma-asento, sulla on helppo olla, sä voit istua vaikka tuolilla myös. Että sä saat tämän keskilinjan ojentumaan painottomasti. Sulla ei kiristä lonkat, se voi olla hyvä istua jonkun päällä. Ja mä teen tämän kanssa nyt oikealla kädellä. Se on mun helpompi neuvoa, mä menen sekaisin. Mutta varmista, että sulla on helppo olo. Ota muutama rauhallinen syvä hengitys sisään ja ulos. Rentouta sun olemusta. Hartiat tosiaan rentona. Kädet rentona. Ja me tullaan tekemään niin, että ota sun oikea käsi. Kyynärpää ihan lähellä tuossa kylkeen, rentona siis hartia. Me tullaan sulkea peukalolla oikea sierain ja sitten aina nimettömällä vasen sierain. Etusormi ja keskisormi voi olla joko 3. silmän kohdalla, jollekin se on vähän liian intensiivinen. Ja sä voit pitää ne myös vapaana tai koukussa. Mulla on itsellä kramppaa käsini ja mä tykkään siitä, että mulla tulee tänne Ajna chakraan myös 6. chakraa, 7. chakran järjestelmässäni. Eli intuitio muun muassa, että sinne tulee tuntuma. Hyvä, mutta valmistaudutaan ja mä en laske tässä nyt sen kummemmin. Tehdään niin sanottu free flow, eli vapaa kierto, vapaa kierto. Ja jos mulla on erilainen tahti kuin sulla, niin varmista, että sun on helppo kuitenkin hengittää. Mä teen tän semmoisen, jos nyt laskettaisiin tyyliin 4-5 laskien, mutta muokkaa tää itselle sopivaksi, jos tää on väärä tahti sulle. Oleellista, että sä pystyt kuitenkin rentouttaa itse siihen tekemiseen. Eli tosiaan löytyy erilaisia laskukaavoja tähän myös ja hengityksen pidätyksiä, mutta ei mennä niihin nyt. Niilläkin on oma pointtinsa. Hyvä. Eli on rentona. Hengitä rauhassa sisään. Yritä hengittää tänne ihan rauhassa tasaisia hengityksiä. Siis ja puhalla rauhassa ulos. Hyvä. Rentouta itse. Hengitä nenän kautta sisään ihan rauhassa. Hengitä ulos ja sulje peukalolla sun oikea sierain. Eli nyt sä hengität vasemmasta sisään. Sulje nimettömällä vasen ja hengitä oikeasta ulos. Kun saat impulssi, hengitä oikeasta sisään. Sulje peukalolla oikein ja hengitä vasemmasta ulos. Tämä oli nyt 1 kierros. Eli tehdään vielä 4. Hengitä vasemmasta sisään. Sulje nimettömällä, hengitä oikeasta ulos. Hengitä oikeasta sisään rauhassa. Sulje oikea sierain, hengitä vasemmasta ulos. 3 kierrosta vielä, hengitä vasemmasta sisään. Sulje vasen sierain, hengitä oikeasta ulos. Hengitä oikeasta sisään. Sulje ja vasemmasta ulos. Hengitä vasemmasta sisään. Sulje ja oikeasta ulos. Hengitä oikeasta sisään. Sulje ja vasemmasta ulos. Tehdään vielä 1 kierros. Hengitä vasemmasta sisään. Sulje ja oikeasta ulos. Hengitä oikeasta sisään.
Sulje ja vasemmasta ulos. Vapauta kädet, istu ihan rauhassa. Ne on luonnollinen hengitys. Kuulostele suoloa. Ihan rauhallisia hengittelyä. Hyvä. Availe silmiä, jos ne oli kiinni. Joo, tää on tosiaan tämmönen... Voi olla, että tarvit enemmän aikaa, se oli ihan eka kerta sulle nyt, että sä lähdet harjoittelemaan sitä. Ja tärkeää on se, että sä et tosiaan lähde pinnistelemään alkuvaiheessa, jos et halua niin. Eli alkuvaiheessa haetaan se free flow. Joo, ei tosiaan mennä nyt mihinkään hengityksen pidätyksiin tai laskemisiin. Niilläkin on oma pointtinsa ja voi ottaa myös mielikuvaharjoituksia mukaan. Mutta tuossa on se perustekniikka. Eli käytiin se läpi. Niin laita mulle palautetta. Instagramissa Anne-Mari Mikkilä tai tuohon alle voit laittaa kanssani. Kiitos sulle, kun olit mukana. Moikka!